Ei muuta kuin oikein hyvää huomenta, huomenta kaikille. Tänään tultiin kuvaamaan uutta mehtäkanalintupätkää. Ja eletään tosiaan lokakuun ensimmäistä viikkoa. Eilettäin kävi Joni tarkastamassa tämänkertaisen paikan, että teeriä tässä oesi. Ja tämä paikka on tällä kertaa tämmönen, että on tämmönen isompi suoalue tuossa ja sitten tuolla toisella puolella on tuommoista aukkoa, että on tuommoisia kohtuu isoja keloja tuossa ja joku yksittäinen koivukin siellä näkyy. Niin se alkaa suurin piirtein aurinko nousta tuossa apattiarallaan 20 minuutin päästä, niin ruvetaan tässä seuraavaksi kytistelemään, että monen aikainen rupeaa tulemaan. Ei varmaan mene kuin semmonen puoli tuntia, 40 minuuttia, niin varmaan liikettä rupeaa näkymään. Mutta ei siinä, jäähän seuraavaksi oottelemaan. Hyvä tilanne oli kyllä. Tässä Tomin kanssa istuttiin ja rupateltiin niitä näitä ja kaksi teertä tuli tuohon pää yläpuolelle mänttyyn ja siitä sai toisen haulikon laputettua ja toinen sitten jatko matkaa tuonne saa 50 metrin päähän tuonne suon laittaa ja se saatiin siitä sitten kiväärillä napattua. Niin. Nyt on sitten Tomin vuoro jatkaa tästä hommia. Niin. Haettahan teerit ja katsotaan miltä ne näyttää. Lähden mitään. Poika teeri. Nuori tappas, tämän kesän poikainen. Se on hyvä saalis tälle aalle.
Älähän mitta, sehän löytyy. Akkateeria. Meinasin ylihumpsahtaa ja tuo osuma vaan. Tuon kaulan tyyveen osuja. Ei onneksi oo mitenkään pahasti räjäyttänyt. Semmonen 150 metriä oli ampumamatka ja... Ja. Eikö siinä? Lähet tähän outtelemaan, tullaanko vielä joku teeri tälle aamu. Hollille. No niin, tänään meillä tosiaan ei kuvia ollut ollenkaan täällä mukana, että ollaan ihan suhauttamalla menty tämä aamu. Ja suurin piirtein 15 minuutin välein ollaan noita suhautteluita tehty. Ja mulla on itsellä ollut tuo pilli, millä mä oon suhautellut, ja sitten Joni on ihan suulla yrittänyt matkea sitten se suhautusääntä. Niin tuo itessään tuo pilli, mikä mulla täällä mukana on, niin on ihan joku tämmönen ihan Jerusalemin aikainen, vaan katsotaan minkälainen ääni tästä lähtee. Eihän toi hirveän terveen kuulonen ole vaan. Kyllä se varmaan matkii sitä ääntä kuitenkin. Otellaan tässä vähän aikaa ennen kuin suhautellaan. Sieltä se tuli ukkoteri alas. Kaukkainen kuin 3 teetä lähti lähestymään ja sitten niihin vanahoihin honkki laski. Tuolla oli kyllä melko makiinmuollinen paikka. Hyvin sattui kyllä, pelähti melko lailla. Lisää tulla taas lenttää, tuossa yksi. Laskettu puu. Joo, nyt lentti tuohon, tosiaan tuonne sivulle. Varmaan joku pari sattaa metriä, niin sinne lenti teeri. On kyllä vähän hankalassa paikassa tällä hetkellä tuo teeri, että katsotaanhan mitä tässä seuraavaksi tapahtuu, tuleeko se yhtään paremmalle hollille.
asuuko? Nyt kyllä täytyy sanoa, että en nähnyt ihan, että ottiko. Että ihan pitää kyllä paikan päälle lähteä kahtomaan, että osuuko. Että näen pelkästään, että yksi teeri lähti tuosta puusta lentoon. Että luultavasti kyllä osuu, että en nähnyt sitä toista, että lähti lentoon. Että pitää käydä paikan päällä kahtomassa. Lähettää seuraavaksi kahtomaan aluksi melkein tuo, että onko se tippu. No niin, eli tosiaan tuo tilanne oli semmonen, että ne pari teertä istui siihen mänttyyn ja siitä sitten kun ampuin, niin se näytti että se toinen teeri pelkästään olisi lähtenyt sitä lentoon, vaan sitten otettiin videotarkistus vielä ennen kuin lähdettiin kiertelemään, niin tultiin siihen tulokset, että se varmaan peräpäästä ehkä sattui mennä ohi, että siinä näytti, että sen höyhen niin vähän sen pölähti, vaan lähdettiin tarkistelemaan ja varmaan pari tuntia sitten kierreltiin kaiken kaikkiaan, vaan ei sitä kyllä löydy, että melko tekemätön paikka, että melko olla kuitenkin pengotti, vaan ei sitä löytynyt, niin tuo se kyllä jääpi löytymään, että saattanut, että se on vaan pöllättöntä höyhenne ja se on ollut sitten siinä, niin ei siinä, kävellähän takaisin tuonne passipaikalle, katsellaan vielä tilannetta, että vieläkö sitä on jotain lentoliikennettä tulossa tälle aamulle. Tämä ei ollut kauaksi puusta tippunutkaan. Jaa, kohtuulailla osumaa ottanut tuo. Täkkä kuitenkin ihan kohtuusti on ehjänä, ei se hirveän pahasti on mennyt, elikkä luuhu ottanut, kun tuolla tavalla pärskätten. Komia ukko teeri. Doti! Tultiin tähän nyt ruokatauolle vähän höystettä syömään ja vielä ja sen verran harmittamaan se tilanne. Niin päätettiin vielä videokamerasta tarkemmin sitä kateella ja siinä kun oikein tarkasti hidastuksen kanssa sitä tilannetta vielä kahto läpi, niin siitä itse huomaa, että se alaoksa tipahtaa, eli alavoittoinen laukkaus, että se ei todellisuudessa ne sulat siinä pölähtele, että harmitti äsken niin paljon se, että olisiko se metä hyvin mennyt, mutta hidastuksen kanssa kun oikein vielä vilikasti, niin ei onneksi metä hyvin mene se lintu. Kyllä vain. Tosiaan niin kaiken kaikkiaan ja semmoinen 10-15 teertä olisiko tänä aamuna nähty ja muutama saattiin sitä erääksikin asti ja ihan tämmönen tosissaan hyvä keli, että pari astetta lämmintä ja oikein tämmönen tyyni kostea keli, että teeret oli hyvällä lento päällä. Mutta ei siinä sen kummempaa, niin kiitos kun katsoit videon ja katohan jatkossakin, niin ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.